Rikettä vihelletään ja sieltä tulee! Niilo Valjakka iskee ja näyttää kyllä aika tylysti. Lehto. Lehdon pidempi avaus. Valjakka ei pääse palloon. Pallo kuitenkin tulee sitten Lehdolle. Lehto. Vieläkin Lehto kääntää sitten. Oi kun on nopea viimeistely Niilo Valjakalta. Ja Valjakka iskee sitten toisen maalinsa tähän kamppailuun. Ja Rinta Halkola. Iskee sitten Valjakka kiinni ja onko tässä sitten kolmas maali? Kyllä on ja melkoista tarinaa kirjoittelee ensimmäisessä miesten futsaliiga-ottelussa Niilo Valjakka ja iskee. Nyt on sitten vastahyökkäyksen paikka. Valjakka. Lehto on mukana. Sinne pallo yrittää Valjakka pelata vielä. Tulee sitten todella iskee pallon. Ja peli on kotijoukkueelle 1. Kun antaa ja pelaa sille Veikkaille, mutta tähän pääsee sitten Sireen väliin ja Sireen pääsee sieltä karkuun. Mauno Sireen. Kulittaa sieltä nousee jalkaa välistä 2-0. Mauno Sireen iskee tämän kauden avausmaalinsa ensimmäisessä kamppailussaan. Pallo aina Leppäholle asti. Leppäho, Lehto. Koivukangas tulee hänellä puolelle tilaa. Koivukangas Seppo Mollila sieltä. Pallon sisään. Hansmäen Alhanen ja kauden ensimmäisen maalin ja samalla myöskin Vehun. Hannulle Teemu laukoo ja sieltä tulee maali. Päivän ensimmäinen maali. Kaunis laukaus. Eikä ihan nyt Henri Tahme. Ja jäädään seuraamaan mitä siitä seuraa. Koskela. Laukoo ja sieltä tulee toinen maali. Vehu siirtyy 0-2 johtoon. Sireen hyvin siinä hoitaa tilanteen ja meni Exxon Ibrahimin ohi heittäen ja laukoo maalin. Kään ei onnistunut. Hannula antamassa siguria potkoja ja nyt tuli kyllä todellinen sai toistaiseksi pidettyä pallon Kosovalla, kunnes Salinas sen voitti itselleen. Pääsee hyvään paikkaan. Se pelaa Sirenille ja Siren pelaa Kainulaiselle, joka tekee maalin. Leppäho. Sireen ja nyt menee sitten maaliin. Sieltä tulee kavennus 2-1. Mauno Sireen maalin tekijänä hyvin rakennettu tila. Peliaikaan jäljellä, niin tämä tilanne on sillä tavalla kutkuttava, että ei tässä vielä kumpikaan joukkue voi sanoa, kun sitten se maali tulee, tasoitusmaali tulee ja lyökö siellä nyt sitten Koskela samalla. Ja pistää pallon nuoren varmasti tuonne alanurkkaan. Oikea alanurkkaa, sinne helähtää. Vastassa Hannula vauhtii ja Hannula pistää tylysti pallon pussiin ja nyt on paineet sitten kotijoukkueella. Ja ne on nuorella miehellä. Sieltä heikko syöttö, tähän pääsee Vehu väliin ja siitä tulee ottelun avausmaali. Valtteri Kotti riistää pallon puolessa kenttää. Pääsee siitä pujottelemaan hyvin keskeltä ja sivaltaa kärmärillä pallon nuottaan. Ja näin vierasjoukkue myöskin pelataan, mutta Aarasta on iskee kiinni. Sireen puikottaa, Korsunovi pääsee puolittain läpi ja iskee siitä hienon maalin. Ei saa Tomic riittävää osumaa torjuntaan. Ja näin vierasjoukkue Vehmaisten uri. Leppäho saa hoidettua tämän tilanteen. Eek. Jälleen Madmax puolustus ajaa itse itse ja sieltä tulee takatolpilta Kainulainen ja näin vierasjoukkue 3-1 johtoon, kun 16.04 on pelattu. Einovi Leek. Lehto siinä jaloille menee. Nyt on sitten Hannulan maali, kyllä. Teemu Hannula, juhla. Lähdetään hyödyntämään. Kaupas ne maalin eteen ja sieltä Valtteri Kotti ohjaa Isännät 1-0 johtoon. Kotti, oi miten komea laukaus.
Egen, Partala. Ekin kautta lyhyt syöttö. Sireen. Nyt olisi maali aivan vapaan Hannula, mutta se menee Vuohtoniemen jalan kautta maaliin. Siinä olisi ollut. Jekka siellä jälleen vääntämässä. Lehto saa nyt itselleen tilaa. Laukauski lähtee. Teo lähtee tolpan kautta sisään. Kosti Lehto. Ja 1-1 Niilo Valjakalle siitä syöttöpiste. Ja Sampa Räikaa Kauppi Sport Centerissä. Kovat tuuletukset on no niin, ja sitten annetaan lupa. Ja sieltä lähtee laukaus ja meneehän se maaliin 3-2. No niin. Turhaa kävi tuossa. Kertasin jo maali. Savikko peruttelee, menee edestakaisin Valjakka laukoo pallon vasempaan alakulmaan ja näin V-vaisten urheilijat kaventaa 5-1, 6,5. Useita paikkoja. Viimeistellä nyt tulee puolestaan TU Kotti pelaa sinne maalille ja näin. Kimi Jokela kaventaa siellä vielä maali edestä. Siinä